Mä veikkaan, että jos niitä lähdettäisiin aina purkamaan, niin tässä menisi koko iltapäivän. Tämä jääkiekkoporukka on muutenkin jotenkin aika taikuuskasta rakkia. Että en tiedä, onko pahasta vai hyvästä, mutta kyllä sitä rituaalitoimintaa ainakin näkee. Enpä tiedä, onko se rituaalia tai mitään, mutta just kyllä sitä pukee aina kamat vaikka aina samalla lailla päälle ja sama rytmi. Ja joku käy suihkussa ennen peliä, siis jotain tämmösiä niinku... Samat rituaalit, mitkä on ehkä jotenkin joskus toiminut. Niin. Vähän on ehkä niinku... Kyllä. Itekin myönnän semmosen pienen taikauskon niinku itessä. On sinne jotain semmos. Mulla on ainakin no, kaava alusta niinku se yks kaava ja sille sitten mennään loppukaan. Mitä jos se on huono? Ei. Ei ollu huono. Ei oo huono ollu. Sillä mennään. Tietenkin naputella siellä takatolpilla tänne niin. Näin. Mut se on aina semmonen, että sitä alkaa tunnistaa niinku toisen ääniä tuolla kentällä. Niinku että vaikka vastustaja huutaisi jotain, niin ei sitä niinku noteeraa, koska sitä vaan noteeraa ne tutut äänet. Et sit vaikka menet uuteen joukkueeseen ja sit niin siellä joku huutaa, niin sitä on vähän silleen, että... ja vaikea se olisi jotain, menet hakee kiekkoon kulmasta ja jotain... liikkeitä teet siellä niin, että oikein nää sitten. Ainakin tässä jääkiekkoyhteisössä mun mielestä käytetään aika paljon semmoista niin kuin aika raikastakin huumoria tavallaan jotain ihmistä kohtaan. Niin kyllä se sitten pitää osata lopettaakin hyvää saa aikana, kun asiat kaikilla pitää olla hyvää mieltä. Niin, se pitää tietysti kahtona kenelle sitä huumoria. Että niin. Jollekin voi heittää vähän enemmän ja heittää vähän vähemmän. Kerran kun on mennyt yli, niin sitten on. Kuka on semmoinen, joka saa sitten teette niitä kommenttia? Varmaan meikään. No ihan ehdottomasti. Joo. Kyllä mä kestän aika paljon. Kyllä. Sitä tulee päivittää. Otan se hyvin vastaan. Tulee vielä mennyt kuppilla? Ei oo mennyt. Ehkä yhden kerran vuodessa menee. Muuten aika hyvin. Kyllä Lassa on minun hyvin suhtautunut humorilla. Ja sit sehän on niinku välittämistä. Sitä se on.